No niin, IPK maalivahti Henri Kiviaho paluu Savonmaalle takaisin pienen reissun jälkeen. Siellä oli vähän Pohjois-Amerikkaa ja Tamperetta ja Poria, niin miten on paluu Savoon sujunut? Oikein hyvin, että kyllä eteläkarjalaispojan sielu lepää Savossa. Täällä nättiin olla takaisin joku tuttujen jätki. Niin, tuttujen jonkun verran joukkuessa jo entuista, mutta miten miltä tuo joukkue tällä hetkellä näyttää? Ainakin ukkoja aika paljon jäällä viilettä. Juu, meillä on aika isolla rosterilla vedetä. Ja meillä on lahjakkuutta ja kokemusta tässä joukkueessa. Että musta tuntuu, että kun tehdään asiat oikein, niin meillä on mahdollisuudet aika pitkälle. Niin. Tässä on nyt muutamia pelejä, harjoituspelejä ja Suomen kappia jo pelattu, niin miten luonnehtisit, miten oma peli on lähtenyt käyntiin tolppien välissä? No ihan ok, että tuossa oli ihan hyvä, että sain ekan voiton tässä joukkueessa. Pari aika tiukkaa matsia, missä oli kuitenkin voitto käsissä. Mutta sitten lähdetään rakentamaan eteenpäin. Niin, huomenna sitten Suomen kappi puolivälierissä vastassa Sapko Savonlinnassa ja itsellä pelivuoro huomenna, niin minkälaista matsia tuosta huomisesta odotetaan? No, eiköhän me aika samanlaista tiukkaa matsia, mitä ollaan Hermestä vastaan ja Rokia vastaan kairattu tossa. Sen sit näkee huomenna paremmin. Niin, loppuun vielä otetaan kysymys. Viime viikolla haastattelussa Ville Järvinen luonehti meidän toista maalivahtia niin aikamoiseksi kiusan kappaleeksi. Niin miten sä itse vastaat näihin syytöksiin? Mä en tiedä mistä Järvinen puhumaan, vaan seuraa Tolosen toimintaa. Että hän on kyllä heittänyt semmoista leukaa tuolla kopissa, että saattanut satuttaa jotakuta, mutta mä en tässä muuta sanokkaan siitä. Loppuun vielä ihan nopea kysymys. Puu vai sähkölämmitteinen kiuas? Puulämmitteinen. Hyvä, kiitos. Kiitos.